Ei tippa tapaa ja ämpäriin ei huku. Kun on alkuun päästy, niin antaa Simo, mennä vaan. Please, älä laula. Sä et osaa. No, mut jos vaikka pikku tuiterissa osaiskin. Mm-hmm. Minä vaan sekoittelen tässä pientä kokteelia oman pääni menoksi. Mene sinä vaan hoitamaan asiakkaita, hei. Ai. Juoda viinaa, tulla viisaammiksi niin, mä kuule. Mä luulen, että nyt on tullut se päivä, että meidän pikku Simo on seonnut lopullisesti. Onko se oikeasti ruvennut harrastamaan työmaan juopottelua? Täytyy sanoa sille, että lopettaa ton lotraamisen niin välittömästi. Mitäs ne tytöt siellä oikein supsuttaa? Ai mitä me supsutetaan? Sä leikit siinä päihdyttävien aineiden kanssa ja hankit itsellesi potkuja. Mm. Sitä paitsi Simonen ranskan ruokamessut, niistä taisi tulla juomamessu. Hei, mitä tää nyt on, kun koko itkee tuolla keittiössä, että Simo on ratkannut ryypäämään? No, kato! Paikan maine on kuulemma mennyt ja me voidaan saada potkut kaikki. Älkää nyt tulko hysteeriseksi. Minä vähän uunotin teitä vaan. Simo. Minä tässä sekoittelen tervetuloa kokteilia meidän illan vieraalle. Ai kenelle? Kuka se on? Alkon pääjohtaja Heikki Koski. Aa. Arvatkaas muuten, mikä tämä kokteilin nimi on. Se on turkipippurikossu. Uusokossu. Salmiakki siide. Finlandia salmiakki. Kitkan viisas. Ei nyt ainakaan kitkan viisas. Eihän meillä ole täällä edes muikkuja. Tämä on meidän soittoruokalan taikajuomaa. Semmonen oikein hedelmäinen mehu, jossa on mukana oikein jatsiakin. No niin, herra pääjohtaja. Kun Heikki Koski valitsee ruokajuomaksi, niin minkä näistä? Keppanaa, keskaria, mellakkaa vai kolmosta? No, luultavasti ei mitään niistä, vaan keskikaljaa, jos tässä tuotteessa liikutaan. Ahaa, siitä oli vielä yksi nimike löytyy, juu. No, mua jäi askarruttamaan semmoinen ajatus, että onko se alkoholin kotipoltto, niin onko se vielä kiellettyä? Kyllä se on kielletty. Se on oikein laissa sanottu. Herra Jumala, ja meillä täällä poltetaan joka päivä viinaa täällä meidän ravintolassa. Joo. Me heitetään sitä niin kuin sellaisen pihvin päälle ja pannaan tulemaan. Ruokailun yhteydessä se on tietysti sallittu. Ja niin, ja tää onkin semmoista erilaista ravintolapolttoa, joo. No, minä menen tekee kunnon pihvit ja pannaan siihen pienet konjakit päälle. Käykö ne? Käy, se on erinomainen ajatus. No niin, hauskaa illan jatkoa. Kiitos.